No niin, elikkäs moi, se olisi Turbo. Tää on mun infovideo. Ja mun infovideossa mä pelaan MV3. Niin. Minä aloittelen videota. Tai rupean tekemään videoita. Ja en tee yksin, koska minullakin on ystäviä. Niiden kanssa aion kuvata perkeleestiä. Tässä pelejä mulla Black Ops 1 löytyy, Black Ops 2 ei, koska se on paskana. Bioshock Infinite, Binding of Isaac, MV3. Mitäs muuta? Mitäs muuta nyt löytyy? Mä en tiedä ollenkaan, mä en enää muista. Mirror's Edge löytyy. Team Fortress 2 löytyy. Cry of Fear löytyy. Slender Arrival löytyy. En kyllä nyt yhtäkkiä muista hirveästi. Ja mä muokkaan tän, niin mä voin ehkä lisätä sit lisää. Mä ajattelin muutenkin tehdä tästä samalla pelivideon. Kyllä sillä on. LOL. Ups. Vitu ruotsalaista. Skaaviskypä, okei. Okay. Kiva, että mä tulin vittu ruotsalaisen serveriin. Ei vittu! Joo, mä oon vähän noobi, kuten näette. Perikana. Tällaisin kun mä kuvaan, niin mä oon vielä enemmän noobi. Onks mä näillä noobitupia? Pitäis ottaa pois. Yksi tappo, 3 kuolemaa. That's the way to do it. Niin, ja mä aion ehkä sit joskus, kun mun kanalasta tulee suositumpi, mä saatan ehkä striimata tyyliä ja tehdä enkunkielisen kanavankin. Kaikkea muuta kakkaa. Mut sitä voi miettiä myöhemmin, koska vielä sitä ei tarvitse miettiä. Ups. Tuo. Yleensä mulla menee kyllä näin paskasta. Vittu. Joo, tuun kiroilemaan videossa sit ihan järkyttävästi. Heads up, enemy UAV spotted. Perkele. We've taken the lead. Voi vittu. Varmaan jostain on se yksi YouTubeainen. Ei vittu.
Niin, mitäkään muuta mun pitäis vielä kertoa. Niin, tilatkaa semmonen kanava, sitä ei ehkä vielä kun sillä ei yhtään videota vielä, mutta tilatkaa sit kun sen tulee video, niin semmonen kanava kun Viltsu pelailee. Se on tosi hyvä kanava. Vittu. Kämppäri. Kyllä on umpi. Heads up. Enemy UAV spotted. No, paskat. Advanced UAV online. Ei se osannut. Enemy UAV spotted. Friendly Predator missile inbound. Kyllä onkaan ketään. UAV online. Niin, ja sit mä teen kaikki UAV online. mut löytää Steamista kun etsii tää joka tän Oxofin. Se on mun tosi niin mun isän profiili. Koska se sanoo, että mä saan ilmeisen V3, jos mä haluan. Joo, ja jos mun oman Steam-akkonti löytää ottaa aika paska. Sillä löytää mun oma. Enemy SAM incoming. Victor. Mission accomplished. Good work. Niin, turbonaattori. Semmosen kanavan mä tähän, tai on jo. Tilatkaa mut jos tykkäätte mun tähän haluatte, että mä teen kaikki kauhupeleistä videoja tälleen. Niin mä varmaan teen kaikki vlogeja ja kaikkea muuta kakkaa. Ja just pelaan kavereitten kanssa ihan perkeleesti. Jos mun kaverit edes haluaa lähteä mukaan pelaamaan. Joten niin, se oli Turbonaattori. Moi moi.